melkoinen taistelu ja toista viikkoa meni. Viime Peugeot-videossani jäi vähän remonttihommat puolitiehen, kun toinen vetoakselista ei meinannut millään irrota. Eli kuskinpuoleinen on irti ja nyt irrotetaan sitten tuo kartturin puoleinen. Katsotaan, miten käy. Jos veikkaan, niin ei sekään välttämättä ihan mene niin kuin Strömsössä mutta, tai Wheelers Dealersissa, mutta katsotaan. Noin, nyt me saatiin tää vetoakselin pää tuolta tota noin paikaltaan, niin sitten jatketaan taas eteenpäin. Nyt selvistää välilaakerinkin mysteeri, eli kun täällä on kaksi näitä kiinnityspultteja molemmin puolin, niin tää täytyy nyt tää mutteri rullata ihan tänne loppuun asti molemmissa ja sen jälkeen pulttia työntää, tähän nyt liikkuu tässä näin, niin työntää se tonne perille asti ja sen jälkeen 90 astetta kiepauttaa, niin sen jälkeen se pitäisi tulla sieltä pois. Niin mä rupean nyt ruuvailemaan, niin katsotaan, että lähteekö se niin kuin tarkoitus on. Toi välilaakeri nyt tuntuu melkoisesti vastustava ja se ei tahdo sieltä millään lähteä irti. Mä olen netistäkin etsinyt noita keskustelupalstoja ja siellä on jollain muullakin ollut sama ongelma, että se on vaan ne siellä välilaakerissa niin tämä sisempi vetoakseli ja ulompi vetoakseli on semmoisella booreilla kiinni, ne boorit on vaan niin jumissa, ettei lähde sieltä millään irti. Ja me ollaan nyt kyllä monenlaisia konsteja koitettu, eli me ollaan yritetty vetää niitä irti. Me ollaan yritetty liuottaa sitä tämmöisellä VD40. Me ollaan yritetty sitä hiukan naputtaa irti. Mutta mikään näistä ei ole näyttänyt tepsivän, eli nyt meidän täytyy tehdä niin, että me tuetaan tämä moottori tuollaisella moottorinostimella, että me saadaan tuolta yksi moottorikiinnike pois edestä, ja sen jälkeen me irrotetaan se välilaakeri sieltä paikoiltaan ja otetaan sitten kokonaan se sisempi ja ulompi vetoakseli sieltä kerralla pois, ja sitten tuossa työpöydällä päästään irrottaa niitä toisistaan. Ja vihdoin ja viimein sain niskalenkin tästä pahuksen vetoakselista, niin oli kyllä melkoinen työ, ja kun ei oikein ihan tarkkaan tiennyt, että mistä kohtaa se lähtee irti, mutta ongelmana oli nimenomaan tämä, tässä on tämä sisempi vetoakseli, niin sitten oli tämä välilaakeri, ja tämä oli siellä pesässään niin tiukas, että se ei mennyt sieltä niin kuin lähteä irti, ja itse asiassa sen pitäisi tuosta booreistani lähtee irti, mutta siitä se ei lähtenyt, se lähti nyt tolla tavalla, mutta ihan hyvä, että saatiin sieltä pois, niin sitten mä pystyn sitä vähän laittamaan, ja nyt mikä on tärkeintä, niin mä saan tänne päähän sitten se uuden Stefanli-tiivisteen laitettu. Nyt sitten seuraavaksi, niin mä tuosta ruuvimeisselle varovasti otan toin tiivisteen pois, ja sitten kun me saadaan sieltä pois, me päästään mittaamaan noin molemmanpuoleiset tiivisteet, niin päästään sitten tilaamaan oikean kokoiset, kun ne ekathan meni ihan päin mettää, tuli aivan väärän kokoiset, mutta nyt mä rupen irrottelemaan niin sitten päästään tuonne internetin ihmeelliseen maailmaan. Nyt me saatiin noi akselitiivisteet tuolta vaihdelaatikosta irti ja mä pikkusen tuohon jo mittailin, että minkä kokoisia, mutta suoritetaan tarkistusmittaus, eli ensin oli tämä kuskinpuolemmainen, niin tämä on 58 milliä, on toi ulkomitta ja sisämitta on suurin piirtein, tämä on nyt aika kovettunut ja kulahtanut, mutta aika tarkkaan 40 milliä on toi
toi sisämitta. Ja sitten tässä on toi matkustajan puoleinen, eli kartturin puoleinen, niin sen ulkomitta on, toi on aika tarkkaan 47 milliä, ja tämä kulunut sisäpinta on noin 30 milliä suurin piirtein. Eli siinä oli noin vanhat tiivisteet, ja sitten tässä on ne, jotka mä tilasin etukäteen, joista nyt todennäköisesti ainakaan tämä toinen ei todellakaan sovi, koska tämä menee melkein tänne toisen sisälle, mutta tämä näyttää nyt kovasti samalta kuin toi toinen, eli jos me katsotaan tämä ulkomitta, niin tämä on juurikin 47 milliä, ja sitten jos mä otan täältä toiselta puolelta tämä sisäänpitaan, niin tämä pitäisi olla pikkusen vajaa 30 milliä. Tämä on niin pehmeätä toi sisä, eli tämä on tuommoinen reilu 28 milliä. Niin tämä nyt kovasti näyttäisi, vaikuttaisi samaan kokoiselta kuin tuo, että sitten me tarvittaisiin hopsista keikkaa, eli sitten me tarvittaisiin on tollanen isompi, mutta mitataan vielä nuo akselit, niin sitten me nähdään vielä tarkemmin. Tuosta mitta. Ja sitten katsotaan, niin tämä on se 30 milliä. Eli tuosta kanssa mitta tuosta akselista, niin me nähdään tuosta, että se on 40 milliä. Tämä Autologi-sivusto on mun mielestä kyllä tosi helppo käyttöön, eli kun täällä ensin syötetään auton tiedot, niin sen jälkeen vaan haku päälle, ja sitten tuosta niin pistetään siihen, että akseli, nyt osaisi vaan kirjoittaa, akselitiiviste, ja se olisi tuolta toi vaihteiston pää, ja sen jälkeen alkaa tulla näitä vaihtoehtoja. Vaihtoehtoja täällä, siinä on heti 6 euroa, mutta me etsitään nyt sen kokosta, eli 58 milliä on toi ulkomitta. Eli siitä löytyisi nyt Febi-Bilstein ja akselitiivisten, ja siellä on nyt ulkomitta on 58 milliä ja sisämitta 40 milliä. Ja eteen vasen, eli tämä pitäisi olla nyt just nimenomaan se, mikä meiltä puuttuu, että kun tuo oikeanpuolimmainen meillä nyt on, ja sitten tuolla on tuo paksuus on 11,3 milliä, ja senkin mä tuossa katsoin, niin sekin täsmää, niin ei muuta kuin lyödään tämä tuonne ostoskoriin, ja mä lähden sitä tilailemaan. Mulla on nyt niin hyvä fiilis, kun me saatiin toi toinenkin vetoakseli irti, ja eka tuolla jo ootteleekin, niin mä käyn ne vetoakselit vähän putsailen ne ja tarkistan, että ne on kunnossa, ja toinen tiivistä jo onkin, ja toisen tilaus lähti just tuonne Autodokille, niin ootellaan siinä varmaan viikon verran menee, niin tiiviste ehtii tänne sitten tallin perukoille, niin päästään sitten laittaa vetoakseleita takaisinpäin. Mulla ei oikeastaan muuten sellaista kiirettä nyt talvella on muuta kuin todennäköisesti nyt helmikuussa, en ihan päivämäärää tarkkaan muista, mutta GTI-klubin talviajopäivät on ollut perinteisesti tuolla Joutsassa, niin olisi kiva päästä sinne taas kruisailemaan. Mä voisin tuosta kaivaa noin viime vuoden videoita, että jos sieltä saisi jotakin pätkää ja vähän tunnelmia, että kovin kaksi sinne varmaan ei ollut, kun niitä ei niin kuin YouTubeen varten otettu, mutta mä yritän kaivaa niitä tuolta esiin. Mutta hei, kiitos taas, kun katsoit tämän videon, niin jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Ja muista seurata meitä sosiaalisessa mediassa Instagramissa, niin Hans-Solo, niin sieltä löytyy sitten vielä muitakin juttuja. Niin ei muuta kuin oikein mukavaa päivänjatkoa, ja nähdään ensi kerralla. Tjo, moi!